Oikein hyvää aamupäivän iltaa kaikille katsojille. Tervetuloa ensimmäisen Trellecastin pariin. Studiossa meillä täällä on Joonas Puhakka, eli minä. Ja seurassani kanssani on kolme kovaa ovaalikuljettajaa, jotka ovat kiertäneet Trelle-ratoja jo vuosien ajan. Eli ensimmäinen Trellecasti. Täällä puhutaan viime kaudesta semmonen season review nimenomaan Season 15 Trelle Cup Series. Ja koska me haluttiin tänne tasapainoinen edustus ja tyypit, jotka tulee hyvin keskenään toimeen, niin seurassani on kaikkien kolmen suuren talliorganisaation edustajat. Eli meillä on Raven Sim Racingiltä Sebastian Linkku Lindqvist, meillä on Wrecking Loose Racingiltä Jere Seppälä ja meillä on Inertia Sim Racingiltä Simo Leppänen. Ja ihan ensimmäiseksi palataan näihin aiheisiin tai aloitetaan näistä aiheista, eli yleisesti viime Trelle-kausista, eli mennään tuohon Trelle Cup-seriesiin. Aktiivisuus, yleisömäärät, meillä kasvoi aika paljon katsojaluvut viime kaudella. Sebastian Lindqvist, mitä mieltä oot, miten tämä tulee vaikuttaa sarjoihin tulevaisuudessa? No ainahan lisänäkyvyys on hyvästä, oli se sitten hyvää tai huonoa. Niin mä näkisin, että mitä enemmän se yleisömäärä kasvaa, niin se kasvaa siitä lisää vielä eksponentaalisesti, että se puskaradio ruokkii itteensä. Että tosi hieno juttu, että meitä lykästi tällä tavalla, että ihan tavallaan puolivahingossa saatiin tämmönen kourallinen, iso kourallinen niin kuin uutta yleisöä ihan tosta niin kuin nurkan takaa melkeinpä. Kyllä, ja mä sanoisin tähän sen verran, että Suomi-striimit yhteisölle iso käsi ja kiitos siitä. Ja siellä on tietysti Status D tehnyt paljon markkinointityötä. Sitä puskaradio on kuulutettu. Joo, kyllä mäkin lähtisin siinä mielessä liikkeelle, että ehdottomasti Status D:lle isot kiitokset, koko Suomi-striimit-tiimille iso kiitos. Mutta nyt kun katsoo tätä kautta, tai tätä viime kautta ja sitten aikaisempia kausia, niin se lähinnä, mitä mä aion tässä takaa, me ollaan tietenkin niin kuin nähty jo se, että ollaan saatu yleisöä paikalle, ollaan saatu jengiä myöskin keskustelemaan Trelletistä ja nähdään, että niinkin nicheellä nicheen sisällä, joka vielä on oman nicheensä sisällä, eli eSportsin sisällä Simracing, jonka sisällä on ovalikilpa-autoilu Suomen kaltaisessa maassa, joka on formula- ja rallikansa. Siis me tehdään nyt niin kuin jotain sellaista, mitä Suomessa ei olla oikeastaan ennen tehty, että kun Suomessa puhutaan ympyriladoista, puhutaan vasemmalle kääntymistä, niin jengi menee Vermoon kattoon raveihin. Nyt kun me ollaan saatu suomalaiset kiinnostuksessa ovalikilpa-autoilusta, niin miten se vaikuttaa kuskien näkökulmasta, Simo Leppänen, siihen, että tuleeko siinä jotain lisäpaineita ja tuleeko siinä jotain semmoista niin kuin fiilistä, että hei, nyt pitää menestyä, koska jengi oikeasti katsoo tätä. Porukat himassa saattaa katsoa, että friendit saattaa katsoa tätä. Tuleeko se yhtään sellaista? No kyllähän se on tietysti, kun enemmän ihmisiä kiinnostaa laji, niin sitä myös niin kuin haluaa menestyä, mutta tärkeimpänä ehkä tulee se, että kun ihmiset seuraa sitä, niin haluaa myös tuoda sitä omaa tietotaitoa ja sitä lajia niin kuin enemmän esiin niille ihmisille ja niin kuin, mitä se laji oikeastaan on. Ja se sitten taas sitten vaihtovuoroisesti niin kuin käytännössä tuo lisää kiinnostusta siihen lajiin. Mut samalla linjoilla. Kyllä juu, ja kun mä katson viime kauden osallistujia, niin meillä oli 42 kuskia, eri kuskia, joista noin 20 oli aktiivista ja sitten muutamia vierailevia, niin onhan tää hienoa nähdä, että on vakiintunut näin paljon porukkaa meidänkin sarjaan. No itsellä sitten taas, jos puhutaan ihan itse suorittamisesta, niin kun vetää ajohanskat käteen, niin ei sitä tule mietitty, että kuka tätä katsoo, että kyllä siinä vaan tulee ajettu ihan naamairvessä kilpaa, että katso sitä sitten 200 ihmistä tai ei ketään, mutta onhan se sitten jälkikäteen kiva makustella sitä, että on ollut näinkin paljon kiinnostuneita seuraamassa. Joo, ja miten toi sitten vaikuttaa vielä nopeasti ennen kuin mennään eteenpäin tuohon viime kauteen noin niin kuin yleisesti, niin vaikuttaako sitten omaan motivaatioon millään tavalla? Kyllä, mä olin ainakin tällä kaudella motivoituneempi. Ehkä se oli monen asian summa, edelliskauden huono menestys, mutta se kun tietää, että pääsee monille näyttää, että mitä se oikeasti se hyvä ovaaliosaaminen on, niin haluaa sitten itsekin pärjätä ja ei tehdä mitään hölmöä. No itse kun tätä on tehnyt 15 vuotta ja aloittanut silloin, kun tätä ei seurannut kukaan ja
Tästä puhuttiin vähän siinä juhlalähetysstriimissäkin, että oli muutama lappalainen hörhö ja sitten yksi varhaisteini etelästä. Niin mä olin silloin jo motivoitunut ja ollut siitä asti motivoitunut, että vaikka sitä ei kukaan seurannutkaan. Että mua ajaa eteenpäin se niin kuin harrastus ja ne kisatapahtumat ja se, että niin kuin, mulle on niin kuin ne kisat on kyllä itse itsessään. Ei niin kuin missään tapauksessa haittaa, että tulee yleisöäkin päinvastoin. Mutta kyllä mulle on aina ollut se tekeminen siinä niinku keskiössä. Mä oon ehkä kuitenkin käännyt myös siihen kantaa, että mitä enemmän muut kilpailijat panostaa ja mitä enemmän se kuskimäärä kasvaa siellä radalla, niin se vähän niinku väkistenkin pistää jokaisen alitajuisesti treenaamaan enemmän ja panostamaan enemmän. Ja tavallaan sit se koko kilpailu kehittyy siinä niinku vähän niinku vahingossa. Vaikka se kilpailu itsessään onkin tärkein, oli siellä sit kuin paljon jengiä tahansa, niin kyllä siitä niinku semmoinen innostus nousee, kun uusia kuskeja on mukana. Ja sitten kun se hahka dominoi siellä, niin sit joutuu treenaamaan niinku kahta kauheammin, että niinku pääsisi lähemmäs sitä. Tuosta päästäänkin hyvällä aasinsillalla, hyvä Simo, että sanoit ton, koska tuosta päästäänkin hyvällä aasinsillalla vähän tuohon hahkan dominanssiin viime kaudella. Aitaan perinteisesti 2 kautta per vuosi, ja mä oon nyt itse ollut näissä hommissa mukana seasonilta 12 lähtien, eli syksy 2015 taisi olla, kun tein itse ensimmäiset lähetykseni, olin mukana ensimmäisessä Trelle-lähetyksessä täällä ovalipuolella, ja siitä lähtien oikeastaan se teema kauteen lähtiessä ja kauden aikana on ollut vakio. Se on ollut Aleksi Elomaa vastaan Tommi Hahka. Muutkin on voittanut kilpailuita tämän aikajakson aikana. Tässäkin studiossa on tällä hetkellä sellaisia henkilöitä mukana, jotka on voittanut kilpailuita tämän ajanjakson aikana, mutta käytännössä on ollut nyt Aleksi Elomaa vastaan Tommi Hahka. Ja nyt oikeastaan tänä vuonna tai tällä kaudella nähtiin ensimmäistä kertaa se tilanne, että Aleksi Elomaa ei pystynyt Tommi Hahkaa haastamaan kauden mittaan, vaan se oli käytännössä sitä, että Tommi Hahka ja sitten siinä oli väli ja sitten oli tämä NS2-divisioona. Ja nyt mä oikeastaan lukisin tähän Hahkan haasteen viime kaudelta sellaiset nimet kuin Aleksi Elomaa, Hannu Etupaltta, Simo Leppänen ja Marko Penttinen kaikkein niin kuin vahvimpina. Mutta aloittaa nyt vaikka 2 henkilöstä, jotka ei ollut tässä mukana tässä äskeisessä listauksessa. Eli Jere Seppälä, miten sä näkisit ton, että onko sun mielestä tällä hetkellä sun tallikaveri Tommi Hahka ihan omassa sfäärissään ja muut tulee sitten perässä? Ja miten sä näkisit, ketkä on ne Tommi Hahkan pahimmat haastajat tällä hetkellä? Toi on vaikea kysymys. Hahka, mä tiedän, että Hahka reenaa kyllä jonkin verran, mutta hänen ei tarvi edes hirveästi treenaa. Hän vaan on niin hyvä, että hän pääsee siihen vauhtiin tosi nopeasti. Et mä luulen, että vaikka mä reenaisin 500 kierrosta jotain rataa, mitä Hahka treenaa 100 kierrosta, niin mä jäisin sen 10 kierros siltikin. Mä veikkaan, että ainoastaan Elomaalla ja Hannulla on minkään sortin realistisia mahdollisuuksia haastaa kauden voitosta. Joo. Elikkä tossa oltiin sitten sulta aika hyvä mielipide, elikkä sun mielestä nimenomaan ne Hahkan vahvimmat haastajat olis sitten Aleksi Elomaa ja Hannu Etupaltta. Onko se vasta Linkpissä samalla linjoilla? Tällä hetkellä asia on varmaan näin, että en mä ainakaan usko, että Hahkan oma suoritustaso tosta mihinkään häviää. Päinvastoin se todennäköisesti kasvaa. Et herää kysymys sitten, että kauanko Hahkalla riittää motivaatiota ajaa niin kuin vielä tässä sarjassa, koska hän rupeaa olemaan jo niin kuin vähän niin kuin liiankin lahjakas ja kovalla tasolla, että pystyykö kukaan lopulta sit vastaamaan siihen, että saataisiin enää sellaista kunnon vääntöä. Että mä näkisin kyllä, että jos Hahkalla itsellä riittäisi niin kuin motivaatio ja kyky panostaa sitten niin kuin ihan sille, että rupeisi uhraamaan unettomia öitä sille, että lähtisi ajamaan jotain niin kuin lähtisi tähtäämään tuonne Peak Antifreeziin, mikä on iRacingin korkein tasoinen niin kuin ovaalisarja ja ihan NASCARin virallisesti sanktioima sarja, niin mä näkisin kyllä, että Hahka pääsisi sinne, jos vaan haluaisi. Mun mielestä se olisi tosi hienoa,
Ei siinä mielessä, että Hahka lähtisi pois Trelle-sarjasta, vaan siitä, että uskoisin, että hän pääsisi tosi pitkälle, jos niin kuin itse haluaisi. Ei Hahkaa voi missään tapauksessa syyttää siitä, että hän on niin pirun kova, mutta mä en vaan tiedä, että onko tässä sarjassa oikeasti sellaista potentiaalista haastajaa. Mä haluaisin kyllä nähdä sen tilanteen. Elomaallahan taisi loppua motivaatio viime kaudella jossain vaiheessa. Tuntuu, että tulee viime hetkellä harjoituksiin ja ei paljon kiinnosta ajaa kierroksia etukäteen. Niin kyllä mä uskoisin, että Elomaa pystyisi haastamaan paremmin, mitä se viime kaudella näytti. Kun katsoo viime kautta yleisesti, ei pelkästään Tommi Hahkan dominanssia, ketkä siinä kakkosdivisioonassa on, niin Simo Leppänen, miten näkisit nyt ton tilanteen itse? Koska sut etettiin nyt kahden kanssakuljettajan toimesta pois siitä haastajalistasta. Elikkä sekä Lindqvist että Seppälä sanonut tuossa, että ne Tommi Hahkan pahimmat haastajat on nimenomaan Aleksi Elomaa ja Hannu Etupaltta sun tallikaverina. Mutta se, että sut etettiin siitä listalta pois siitäkin huolimatta, että olit pitkään tuossa kakkossijassa kiinni tällä kaudella, niin miten sä näkisit itse sen ja mitä oot mieltä siitä, että mitä sun pitäisi tehdä, että sä pääsisit siihen seuraavalle tasolle? No kyllä mä oon jätkien kanssa ihan samaa mieltä tuosta hommasta, että ainoat, jotka Hahkan oikeasti pystyy puhtaan nopeuden puolesta haastamaan Elomaa ja Etupaltta, että Elomaa on nopea ihan mihin tahansa koppiin sen laittaa, missä on moottori ja pyörät, mutta Etupaltta on nyt kyllä osoittanut sen tasaisuutensa aika paljon, että se on hirveän tasainen kuljettaja nakuttamaan niitä kierroksia ja tavallaan sitten kun sillä on vielä taktiikat takataskussa, niin kyllähän se on pärjännyt äärettömän hyvin. Että tuossa listalla, mitä oli, että Penttinen olisi yksi haastajista, niin kyllä Penttinen on selkeästi äärimmäisen kokenut ovaalikuski, mutta vielä hakee nyt niin kuin tätä nykyautoa, nykyrengasmallia aika paljon, vähän niin kuin minäkin. Että me ollaan Etupaltan kanssa vähän samanlaisia kuskeja, että kun ajetaan pitkää runia ja rauhassa, niin me pärjätään, mutta sitten kun aletaan raivoamaan, että pitäisi ajaa niin sanotusti satalasissa ja täysiin, niin sit alkaa ehkä olemaan niin meille vähän heikompi tilanne. Että Penttinen taas sit pärjää siinä huomattavasti paremmin siinä täysiin menemisessä. Että on aika rohkea kuljettaja siinä, missä Elomaakin. Joo, ja tuohon hieman tarttuakseen tuohon täysiin menemiseen, niin on oikeastaan kaksi koulukuntaa perinteisesti, mitä mä oon nähnyt. Kaksi koulukuntaa. Toinen on tää renkaansäästelijät, porukka, joka ajaa vähän rauhallisemmin, johon selkeästi luit nyt tuossa Simo itses ja luit myöskin Hannu Etupaltan mukaan. Niitä on tietenkin muutamia muitakin. Ja sitten on niitä, jotka on tunnettu siitä vähän raisummasta ajotavastaan. Tuossa nostettiin Marko Penttinen hyvin esillä, Aleksi Elomaa hyvin esillä. Mä nostaisin tästä porukasta Eira Seppälän myöskin siihen porukkaan ihan ehdottomasti. Mutta nyt kun katsoo kahta ajotapaa, niin kumpi on se suosiollisempi nykyautoille ja kumpi on semmoinen, jolla niitetaan pitkässä joukossa enemmän menestystä? No tällä hetkellä, nyt kun kaikki ehkä vähän opettelee vielä uutta rengasmallia, niin ainakin huomattiin tuossa kauden viimeisessä kilpailussa, että rauhassa kun malttaa mennä ja pitää tietää, että kuinka kovaa se oikeasti saa ajaa, niin siitä on kyllä iso hyöty, että ne renkaat on helppo pilata kyllä nopeasti. Sitä on joskus tosi vaikea lukea sitä tilannetta, että mitä vauhtia tässä nyt oikeasti se fieldi ympärillä ajaa, että ollaanko nyt säästömodessa vai ajetaanko nyt vähän kovempaa. Ja sitten sitä rupeaa itse arpoa, että mikä se tilanne on tässä ympärillä, että tuleeko tästä mahdollisesti pidempi runi vai kannattaisiko nyt niin kuin ottaa vähän aggressiivisemmin, että olisi ennustettavissa, että kohta tulee keltaiset. Mutta se on niin kuin osa lajin suolaa just se, että se on ihan turha niin kuin luoda semmoista taktiikkaa ennen kisaa ja pysyä siinä jääräpäisesti, kun se tilanne elää koko ajan. Ja sitten etenkin, jos tuntuu, että itse ajat nyt niinku vähän liian kovaa jopa, että pystyisit säästämään renkaita ja silti niinku porukka ympärillä meinaa mennä vielä vähän kovempaa, niin siinä iskee semmoinen pieni, ei nyt paniikki, mutta semmoinen fiilis, että no hemmetti, että yrität tässä nyt säästää renkaita, kun pitäisi pysyä tässä vauhdissa mukana. Ja sit sä ootkin jo tahtomatta yhtäkkiä siinä three-wideissa keskellä silleen, että mitä täällä tapahtuu. Ja sit vaan nostat ja häviät sen parisia ennen kuin rekkaat kaikkia siinä. Et se on niinku, ei sitä aina pysty niinku vaan
miettiä sitä omaa ajoa ja omia renkaita, kun siinä tapahtuu niin paljon ympärillä. Mutta se on osa sitä racecraftia ja se, niin kun, että miten sä toimit eri tilanteissa, niin se tulee vaan kokemuksen kautta. Et hyvin vaikea sanoa, että mikä se voittava taktiikka on, kun se riippuu niin siitä vallitsevasta kisatilanteesta, mutta lähtökohta on toki se, että mitä paremmassa kunnossa sun renkaat pysyy, niin yleensä sitä paremmin sä sit pärjäät. Mulla tulee tässä mieleen Texasin kisa ja se viimeinen stintti. Se oli se ainoa stintti, kun ajettiin vihreillä. Oliko se vähän yli 50 kierrosta se viimeinen. Ja mä olin lähdössä jo renkaansäästölinjalle, kun mä huomasin, että Aleksi siinä edessä rupesi himmailemaan. Mutta sitten Tommi sanoi tiimiradio, että anna mennä vaan, että käydään pitille ja mennään ohitten näistä uudestaan. Tommi oli sillä kertaa oikeassa, mutta se on tosi pienistä asioista kiinni, että mikä on kellekin. Ja mä tunnistan toisaalta sen, että mä pystyn ajamaan sitä sellaista NS-hotlap-kierrosta paremmin kuin sitten taas sellaista rauhallista, tosi hitaasti entryyn menevää ja sitten rauhassa kaasulle menemistä. Että se toisille vaan sopii paremmin. Joo. Ja toisille sopii paremmin, toisille se ei sovi paremmin. Monet on valitellut sitä, että sitä yhden kierroksen peissiä on, monet taas valittelee sitä, että renkaat hajoaa ajoissa. Tai liian aikaisin oikeastaan. Mutta tosta jatkaakseni nyt, me ollaan saatu hyvin mielipiteet, hyvin erilaisia mielipiteet myöskin tosta ajamisesta, mikä on se nopein tapa, mutta kaikilla on kuitenkin suhteellisen sama mentaliteetti. Suhteellisen sama mentaliteetti ja näin päin pois. Niin mä voisin oikeastaan seuraavaksi hakea vähän niitä eroavaisuuksia nimenomaan teidän henkilökohtaisesti teidän välillä ja myöskin näitä kuljettajien välillä, että mikä erottaa kuljettajan toisistaan. Et kuljettajat ei ole kuitenkaan pelkästään numeroita ja nimiä tilastoissa. Ne ei ole loppupisteitä, ne ei ole maalintulojärjestyksiä, vaan kuljettajat on kaikki kuitenkin ihmisiä ennen kaikkea. Niin mä oikeastaan aloitan vaikka Sebastian Lindqvististä ja pyydän Sebastian Lindqvist kuvailepa Simo Leppästä kuljettajana ja ihmisenä. Kyllähän siis Simohan on äärimmäisen lahjakas tekemään setuppeja ja Trelle-sarja nyt on Fixed-sarja, että se jää siinä vähän varjoon. Että, onhan Simo nopea ja kokenut kuski, että ihan aina semmoinen yksi varteen otettava raivali ja yleensä myöskin päätyy aina hänen kanssa kahinoimaan, niin näkisin kyllä, että jos Simo vielä vähän enemmän keskittyisi siihen omaan ajamiseen eikä siihen, mitä porukat tekee ympärillä, niin hän olisi varmasti vieläkin parempi, että jos nyt pitää jotain kehitettävää antaa, niin se tulee nyt päällimmäisenä mieleen, mutta yleensä just semmoinen, niin kuin, mihin vertaa sitä omaa suoritusta tosi paljon, että näkisin, että ollaan ainakin tuloksissa ollaan yleensä aika lähellä. Simo on ehkä pikkasen nopeampi kuitenkin kuin minä vielä. Mitä mä itse olen tuossa ruvennut miettimään, että ennen itse pääsi semmoisella hyvällä solidilla perussuorituksella, että ei tullut alasimia naamaan, niin oli semmoinen top 5 oli aika varma aina. Niin nykyään ei enää taho päästä siihen top 5 semmoisella perussuorituksella, että pitäisi pystyä kehittämään itseensä eteenpäin, kun taso on noussut tuossa kakkosdivarissakin aika pirun korkeaksi. Että. Ja uusia naamoja puskee koko ajan siihen sekaan mukaan, että kyllä tässä niinku kovat ajat on edessä, jos tätä meinaa vielä jatkaa. Ei, kyllä mä ainakin sen alle kirjoitan, että kovaa vääntöä on ollut Linkunkaan tässä jo niinku pari kautta ja tuntuu jotenkin siltä, että niinku samoista sijoista me aina taistellaan ja sit ehkä se tulee sit siinä, että kun ajataan tosi lähekkäin toisiamme, niin sit me ehkä suhtaudutaan siihen tilanteeseen vähän eri tavalla. Varsinkin niissä rengassäästöstinteillä niin meillä saattaa olla vähän eri näkemys siitä, että miten siinä kannattaisi siinä letkassa ajaa, mutta se on lajin suola ja tavallaan taisi hirveän tylsää, jos ei tällaisia niin kuin rivalria olisi, että välillä vähän läikkyy ja välillä sirotellaan suolaa, mut aina lopussa me taas ilmoittaudutaan seuraavaa kisaa ja ollaan valmis ottaa se vastaan, mitä sieltä tulee. Ja mun mielestä se on hirveän hienoa myöskin niin kuin sivusta katsojan ominaisuudessa tai oikeastaan tuot selostuskopista katsottuna ja myöskin kisojen seuraajana, että tuommoisia vastakkainasetteluja on, että on tuommoista rivalria.
koska olisi se vähän tylsää, jos jätkät menisi radalle pysäyttää autonsa siihen tielle ja sen jälkeen tarttuisi toisiin käsikädestä ja laulaisi kumpaijaa. Että toi on niinku, toi on semmoinen tilanne, joka mun mielestä ruokkii myös sitä puhdasta kilvan ajoa sillä, että siellä tulee välillä niitä erimielisyyksiä. Ja se lisää myöskin kiinnostavuutta. Ja täällä on itse asiassa toinenkin pointti, mihin mä menen sen jälkeen, kun ollaan päästä tämän aiheen ohi. Mutta ensimmäiseksi mä kysyn nyt ihan tasapuolisuuden nimissä siitä, että Jere Seppälä, sä voisit oikeastaan nyt kuvailla puolesta se vasta Lindqvistin kilpa-autoilijana ja ihmisenä. Äärimmäisen aggressiivinen radalla, kohtuullisen aggressiivinen myöskin radan ulkopuolella. Se aggressiivisuus välillä näyttäytyy sitten siinä, että tulee sellaisia tyhmiä virheitä, mutta toisaalta Linkkukin on niin kokenut kuski, että nykyään niitä ihan lapsuksia tulee tosi harvoin. Hyvä tyyppihän Linkku on sitten loppupeleissä, että osaa myöntää virheensä ja jos on jotain hölmöllyt, niin sitten kun aikaa on kulunut, niin huomaa, että kyllähän tämä kaveri tietää, että mitä tässä tuli tehtyä. Ja pari kertaa sain viime kaudella pumppia tuolla noin 1,5-mailisilla. Ja silloin ties aina, että Linkkuhan se siellä on perässä, että koittaa tulla ohitte läpi tyylillä. Mutta sekin kuuluu ja sitä osaa oikeastaan odottaa nykyään jo, että se on ihan... Ei tuollaisista pienistä tutusta ei kannata edes suuttua, että se vaan kuuluu laji. Joo, ja no sitä pamperania ja ovaaliautoilussa muutenkin on vähän enemmän sitten tätä kontaktia, koska autot sen myöskin sallii. Elikkä sulla on ne puskurit ympärillä, sulla on aika paljon massaa siinä autossa ympärillä ja liikutaan korkeassa nopeuksissa. Elikkä tilanteet tapahtuu hyvin nopeasti, marginaalit on hyvin pieniä, tapahtuu enemmän ohituksia myöskin kuin ratapuolella. Ja se ruokkii sitä kilpa-autoilua ja siinä on sitten mahdollisuus myöskin siihen, että moni käyttää tämän mahdollisuuden hyväkseen eri tavoilla, voidaan muotoilla vaikka näin. Ja tuossa on nyt ihan selkeä se, että teidän kahden välillä puolestaan muotoutuu tuommoista niin kuin keskinäistä kunnioitusta siinä mielessä, että kumpikin on vähän semmoisia hankalempia tapauksia radalla, jos puhutaan ohitustilanteesta. Että siellä ei tule mitään ilmaiseksi, vaan annetaan se kaikki ja pistetään kaikki likoon. No sitten puolestaan tässä nyt viimeisenä, kun lähdetään tähän kuljettajien keskinäisarvosteluun ja koetaan nyt saada edes jonkinnäköistä häkkifightia tässä aikaiseksi, niin niin Simo Leppänen, mä pyytäisin sua nyt kuvailemaan puolestaan Jere Seppälää kuljettajana. No joo, itse asiassa me Jeren kanssa ollaan aloiteltu näitä ovaalihommia niin kuin aika samaan aikaan ja molemmat innostunut siitä aika kovasti silloin samoihin aikoihin ja sitten kun Glacierille mentiin samaan aikaan, niin siinä Penttisen Marko ja Jukka sitten, Savolaisen Jukka, niin heidän kanssa ajettiin aika paljon ja niin kuin opittiin niin sanottuja ovaalin saloja. Et aika nopeasti tuli Jerestä selvälle se, että onhan Jere niin kuin optimisti radalla. Kaverilla on nykyään niin paljon kokemusta, että ymmärtää aika hyvin sen naskaari hengejä. Milloin pitää hyökätä ja miten hyökätä ja milloin on sitten parempi odotella. Mutta niitä optimistisia siirtoja nähdään ja aggressiivisia hyökkäyksiä välillä, mutta nykypäivänä huomattavasti paljon paremmin ajoitettuna kuin ehkä ennen. Että tulee ehkä näistä viimeisistä optimistisista ajoista mieleen toi season 14, kun tunnettiin niin sanottu käsite Jerepakka. jossa sattui ja tapahtui kyllä hyvinkin paljon asioita, että silloin ajettiin todella optimistisesti, mutta välillä unohtui se järki vähän kotiin, että nykyään huomattavasti siistimpi kuljettaja. Mä voisin tarttua tuohon sen verran, että joo, season 14 oli aika karmea mulle. Mä tulin suurimpaa osaa kisoista Piitsiltä, eli en harjoitellut juurikaan. Lähdin monesti sieltä pakan perästä jostain sieltä X ja sitten oli kova kiire ohittaa ja en osannut säästää rengasta. Sillä kaudella oli renkaan säästäminen vielä tärkeämpää ehkä kuin tällä kaudella. Se oli kamala kausi.
Sitten ollaan menty sitten eteenpäin. Tällä kaudella ollaan kolkuteltu jopa voittojen ovia jossain kohtaa. Ei ihan päästy sisään, mutta kolkuteltu kuitenkin. Ja se, mitä mä nyt tässä hain, minkä takia me käytiin tää kolmiokeskustelu. Tää nyt ei ollut kolmiodraama toisin kuin Pokonon kisa, vaan tää oli kolmiokeskustelu nyt. Niin te olette kaikki kolme semmosia kuljettajia, jotka ollaan, joka ei ole mikään yllätys, jos teidät nähtäisi top vitosessa kilpailussa. Hyvänä päivänä mahdollisuus jopa voittoon. Ei ehkä viime kaudella, mutta aikaisemmilla kausilla on ollut hyvinkin lähellä niitä sijoituksia. Elikkä voidaan lukea, että kaikki olette semmosia sarjan vakiokuljettajia, vakiomenestyjiä myöskin. Niin ihan kuka tahansa saa aloittaa, mitä luulette, vaikuttaako tämmöiset vastakkainasettelut ja tämmöiset rivalrit niin siihen, että siinä tulee myöskin motivaatiota itse suorittaa enemmän, koska ei halua häviä sille kaverille, josta ei hirveästi pidä. No, olkoon se sitten tuollainen rivalri tai mikä tahansa, mutta kyllähän se, että kun muut panostaa, niin sitä itsekin panostaa paljon, että taso vaan yksinkertaisesti nousee jatkuvasti ja kaikki panostaa vähän enemmän siihen. Ja samat naamat, kun siellä radalla pyörii, niin siinä on helppo vähän mitata sitä omaa vauhtiaankin sitten. Joo, ja toisaalta kun samat naamat pyörii siellä, niin sitten tietää vähän, että miten se toinen ajaa ja pystyy käyttämään sitä sen toisen heikkouksia ehkä paremmin hyödyksi. Simo antaa helposti sen sisälinjan, Linkku ei anna. Linkulle pitää mennä sillä väkisin sisään. No, otetaan vaikka Jere Seppälä tosta, että miten Jere näkisit itse, että parantaako tämmönen keskinäinen rivali, tämmönen keskinäinen kilpailuhenkisyys ja tämmönen myöskin pieni keskinäinen skisma sitä kilvannojon tasoa teidän kaikkien kolme osalta. Te olette kuitenkin kaikki kolme tämän sarjan vakiokärkinimiä ja olette kaikki kolme semmosia kuljettajia, jotka ollaan totuttu näkemään top vitosessa ehkä jopa korkeammalla. Niin uskotko, että sillä on oma vaikutuksensa siihen omaan motivaatioon, että ei halua hävitä sille kaverille? Kyllä se varmasti näin on. Se varsinkin kun me ollaan, niin kuin Simo sanoi, niin ajettu 2012 vuodesta asti samoissa ympyröissä hyvin pitkälle ja Linkun kanssa seuraavana vuonna taidettiin aloittaa, niin se jo pelkästään, että näin pitkään ollaan oltu hyvin lähellä samaa tasoa, vaikka taso nousee koko ajan ja sitä kautta varmaan on noi limitit pienentynyt, on erot pienentynyt, ei anneta vielä vähemmän toiselle tilaa niissä tilanteissa, niin sitä kautta se kilpailukin on parantunut. Välillä sitten tulee harhaluote ja kisa menee piloille näiden takia, mutta mun mielestä se on parantanut sitä kisaa ja sitä varten niitä kannattaa harjoitella, että pääsee lähelle toista. Jere on ihan oikeilla linjoilla tuossa ihan hyvin sanottu, että vaikka itselläkin aika usein kisan jälkeen on semmoinen fiilis, että tekisi mieli repiä näiltä molemmilta jätkiltä naama irti, niin sanotaan näin, että jos he ei enää ilmestyisikään sinne viivalle, niin kyllä siitä niin kuin puuttuisi sit jotain, että varmaan laskisi just sit sitä omakin motivaatiota, että no niin, nyt ei ole enää niin kuin sama porukka kasassa. Että kyllä se kuuluu sinne ja ihan eri tavalla toki sit ajaakin kilpaa tyyli Jeren kanssa, kun tietää, että jos mä en päästäkään sitä ilmaisiksi sisälle tai jätän pelkästään sen Hesarin verran tilaa siihen kylkeen, että otetaan ne side draftit sieltä väkisin ja otetaan se linja pois väkisin, niin voi olettaa, että sanotaan, että 9 x 10 siitä ei tule frekkiä. Mutta sitten taas, jos sä lähdet vääntämään jonkun kaverin kanssa, ketä sä et silleen tunne, niin kyllä siinä sit jättääkin paljon enemmän tilaa. Että se on just se kuuluu tähän NASCARin ja Stockcar-meininkiin, että jos mä sitten lähtisinkin ajaa jostain kumman syystä jollain formula-autolla roadia, niin kyllä mulla olisi ihan eri marginaalit sit siellä, kun mä en olisi varsinaisesti enää sillä mukavuusalueella, eikä niillä kuulukaan sitten enää nojailla samalla tavalla. Et tässä kun puhuttiin siitä aggressiivisuudesta, niin se kun tämä laji ja autoluokka antaa siihen mahdollisuuden, niin sitä myös sitten käytetään. No mites Simo, sut on tunnettu vähän rauhallisempana kuljettajana, niin onko sulla sitten itse samanlainen mentaliteetti, että se kuitenkin se, että sulla on niitä kavereita, jotka sä haluat välttämättä peittoon, niin lisäksi sulla on yhtään aggressiivisuutta niiden kanssa kilpailessa, vaan sitten silleen, että no katsotaan miten käy ja tällä omalla taktiikalla viedään? No en mä voi sanoa aina olleeni kauhean
passiivinen kuljettaja tai niinku rauhallinen kuljettaja. Että kyllä mä oon niinku oppinut läksyni sieltä, että ensin aloitettiin niin aggressiivisesti, että kun olisi joka kierroksella ja pikkuhiljaa käännetty alaspäin sitä aggressiivisuutta ja yrittänyt siihen päästä, että taistellaan silloin, kun on tarvis taistella ja tota, silloin kun pitää taistella, mutta jos ei ole syytä taistella, niin silloin on parempi vaan sitä vähän perääntyä. Et kyllä mä pyrin tekemään niitä päätöksiä tällä hetkellä, että millä hetkellä on syytä olla aggressiivinen ja millä hetkellä on syytä olla rauhallisempi, mutta... Ja mites sitten noi muut kuljettajat, muut kaverit, ketä teillä on ympärillä? Mulla on tässä listattu semmosia kavereita, jotka niin kun on tossa teidän pakois mukana noissa taisteluissa. Siellä on semmoista nimeä kuin Petri Tiainen, Henri Salmeen, siellä on Teemu Toikka, siellä on välillä myöskin Ville Korhonen ja Juha Pietiläinen mukana. Ja sitten uusin niminä, kun mennään noista, niin siinä on, kuinka paljon se vaikuttaa siihen, että siellä on myöskin uusia nimiä mukana. Semmosia kuten esimerkiksi Miika Ihalainen, joka nousi hyvin paljon viime kaudella, sekä myöskin Kim Eriksson. Niin toi oikeastaan vähän semmoinen kaksipiippunen kysymysjuttu, että ensinnäkin, kun puhuttiin siitä, että vakionaamat on semmosia, ketä haluaa peittoa, niin miten paljon se lisää siihen omaan motivaatioon, se kuultiinkin, se lisää aika paljon, mutta mitäs uudet nimet? Miten oma suhtautuminen ero esimerkiksi Miika Ihalaiseen kuljettajana versus Sebastian Lindqvistin kuljettajana, Simo, kun sä tunnet niin kuin kuitenkin Sebastianin ajotavan ihan täysin, mutta et välttämättä Miikan? No kyllä mä nyt oon tuota Miikaakin aika mielenkiinnolla seurannut, että kaveri on kehittynyt ihan älyttömän nopeasti ja niin kuin ehkä selkeimmin on niin kuin huomannut sen, että se racecrafti on parantunut sen nopeuden kanssa aika käsikädessä. Usein siinä käy vähän niin, että ensin löytyy vauhtia ja sitten vasta tulee se tilannetaju siinä perässä, mutta mun mielestä Ihalaisella on tullut molemmat aika hyvin ja on niin kuin ihan varmastikin haastaja jo niin kuin aika nopeasti tässä näin tuonne top 5 kahinoihin. Kyllä mäkin sanoisin, että ei Miikki ole enää mikään tuntematon näky siinä radalla, että jos hän ilmestyy peileihin tai tuulilasiin, niin kyllä hänen kanssa voi ajaa ihan hyvin kilpaa, että ei välttämättä ihan tietää, että siitä ei tule samanlaista niin kuin jääräpäitten vääntöä, kuin vaikka että jos Jere siihen ilmestyy, mutta niin kuin ei, aika pienillä marginaaleilla voi kyllä Ihalaisen kanssakin vääntää, että hän rupeaa, joka kisa on aina varmempi suoritus kuin edellinen, että todella nopeasti on kehittynyt ja on ihan top 5 matsku. No Jere, mitäs sitten näkisit ton Kim Erikssonin? Hän on ollut muutaman kauden tässä näin nyt ovalipuolellakin mukana. Tunnetaan hänet tietenkin paremmin roadipuolelta. Ja hän on yksi niistä kavereista, jotka on tuolta roadipuolelta oikeastaan päätynyt sitten ovalaajamaan. Toki aika moni muukin suomalainen on. Ja tästä jatketaan sitten enemmän myöhemmin. Mut Kim Erikson nousee nyt mulle ensimmäisenä mieleen semmoista kavereista, jotka tulee jotka voi niin kuin olla siellä 15 tai voi olla siellä 5. Niin mikä on sun niin kuin mielipide Kim Erikssonista nimenomaan ovalikuljettajana? Kim Erikssonista tulee aina mieleen Phoenix, valitettavasti. Mulla oli hankala kisa Phoenixissa ja jouduin lähteen perältä pari kertaa siinä, säädin jotain ihan omaa. Ja nousin kärkeen ja sitten Kimiä kun lähdin ohittamaan, niin hän sitten siinä sellaiseen puolispinnin teki T4 exitissä. Ja molemmat päädyttiin seinään, mulla oli auto Tuusan nuuskana. Ja se asenne, mikä hänellä oli jälkeenpäin, että se oli mun vika, että mä kisasin häntä liian kovaa, niin oli semmonen, minkä takia se kisa on jäänyt mieleen. Eli hänellä on minun mielestäni pieni asenneongelma siihen, että miten siellä radalla pitää käyttäytyä. Ja miten siitä otetaan sitten se vastuu, miten siellä käyttäytyy. Kimihan on nopea kaveri, ei siinä mitään. Ja varmaan kun saa nämä asiat kuntoon, niin tulee kans sinne. Mutta niin kuin sanoit, puhis, niin se voi olla sitten siellä perällä tai sitten siellä vitosen sakissa. Ehkä mä tuohon komppaan Jereä vähän sen verran vielä, että kaikki tietää, että Eriksson on äärimmäisen nopea kuski, mutta mun mielestä hänen kohdallaan niin kuin selkeästi tulee se roadin ja rallin ja ovaalin ero niin kuin selkeimmin esiin. Että täällä yksinkertaisesti, jos aikoo menestyä, niin pitää vaan niin kuin tietää, milloin olla aggressiivinen ja milloin sitten himmailla ja säästää rengasta ja muuta. Mut
jos sä oot nopea, mutta sä oot aina vaan aggressiivinen, aina taistelet, se voi olla kivaa, mutta se ei sitten taas loppujen lopuksi johda kyllä hyviin tuloksiin välttämättä. Että tavallaan jos ajaa sen takia, että pitää kivaa, niin se on se jatkuva taisteleminen ehkä hyvä asia, mutta noin niin kuin tulosten valossa se ei kyllä sitä ole. Mites sitten, onko toi semmoinen asia, mikä on tullut niin kuin teille kaikki kolme kuitenkin ovaalivakioita nimenomaan, niin onko toi semmoinen ero ovaalivakiokuljettajien ja roadikuskien, jotka tulee ajaa ovaalia välillä? Koska roadikuskit harvoin kommittaa ajaa sitä täyttä kautta muutamaa poikkeusta lukuun ottamatta, eli hän ajaa hajakisoja siellä ja täällä, haluaa menestyä niissä. Niin uskotko, että siinä on ihan selkeä semmoinen asennoitumisero niiden välillä, jotka ajaa roadia päähommana ja niiden välillä, joille se trelle ovalisarja on nimenomaan se pääjuttu? Niin, no tuossa on kaksi ihan selkeää asiaa. Se ensimmäinen on se, että jos ei aja koko kautta, niin siinä ei ole niin paljon investoituna myöskään siihen, että se auto on pakko saada ehjänä maaliin, jolloin voi ajaa aggressiivisemmin. Mutta myös se, että kun tulee roadipuolelta, niin siellä on vallitsee vähän erilainen ilmapiiri sen suhteen, että siellä yleensä mennään ohi, jos vaan voidaan. Ovaalilla ei aina kannata mennä ohi, vaikka voisitkin. Mitäs onko muilla tuohon lisättävä? Kyllähän ovaali ja roadi ajetaan ihan eri tavalla. Siinä on just se, että tavallaan monella roadikuskilla on jo lähtökohtaisesti semmoinen pieni vähättelevyyden niin kuin mentaliteetti ja semmoinen harhakäsitys, että turn left, go fast, että kaikkihan ton osaa, että ei niinku, että ihan tylsää ja että eihän siellä mitään oikeita kuskeja ole ollenkaan, mutta puhutaan melkein jopa ihan kahdesta eri lajista, vaikka molemmissa ajetaan härvelillä, missä on moottori ja neljä pyörää, niin ihan niin kuin voisi verrata vaikka siihen, että sä menet kattoo raveja tai sitten maastoratsastusta. Mä näkisin se ihan näin, ihan niin kuin eri jutusta on kyse ja eri asioilla siellä pärjää, että just niin kuin taktiikkapeli ja tiimipeli ja racecrafti ja kaikki niin kuin merkkaa ihan eri tavalla ja pitstopitkin merkkaa ihan eri tavalla ja se ennakoimattomuus, mikä on niissä ovaalikisoissa ja just se, että miten sä viet sitä autoa ja se, että kun on vaan neljä mutkaa joillain radalla, no Pokonossa vaan kolme, niin sun pitää hio se oma kierros ja se suorituksen tasaisuus siihen, että sä ajat niitä neljää mutkaa niin kuin vielä täydellisempi joka kerta kuin mitä sitten roadeilla sä niin kuin opit sitä rataa, treenaat sitä rataa ja niitä mutkia, kun se ero tehdään niissä neljässä mutkassa, joita toistetaan sitten pirun monta kertaa. Että niin kuin mä en vähättele roadikuskeja enkä vähättele ovaalikuskeja, mutta se näkee aika usein, että kun roadikuski tulee vähän kokeilemaan ovaalia, niin se meininki ei ole ihan sitä, mitä sen kuuluisi olla ovaalilla, ja se näkyy sitten usein siinä suorituksessakin. Et en nyt lähde sen tarkemmin niitä suorituksia analysoimaan, mutta kyllä sen huomaa, ainakin näin niin kuin omasta vinkkelistä. Ja tuossa on sitten ihan selkeä niin kun erotus myös, niin kun mentiin ihan lähetyksen alussa, haluan palaa nopeasti siihen. Meillä on noin 20 vakikuskia, mutta me ollaan nähty 42 eri kuljettajaa viime kauden radalla. Niin meillä on monia semmoisia, jotka on tullut ihan uutena tähän sarjaan, joka on tietenkin aina hieno nähdä niiden vakionaamojen lisäksi. On ollut niitä, jotka on palaillut kausien mittaan. Muutamana nimenä tulee Joonas Nukarinen mieleen, Antti Pihlaja, joka on jo vähemmän viime kaudella, mutta on ollut muutaman viime kauden ovalikuskina. Voidaan oikeastaan puhua niin kuin kaverista, joka ajaa kahtakin sarjaa ja ovaliasta ja noita GT-autoja myöskin hyvin menestyksekkäästi. Sitten on semmoisia nimiä kuin Kotovaara ja Haagner, jotka on vähän siihen Nukarinen kastiin kuuluvia, ja itse asiassa Nukarinen ja Kotovaara ajokin samassa tiimissä viime kaudella US Armissa, jotka on sitten semmoisia kavereita, jotka välillä tulee kokeilemaan, jos on mielenkiintoista. Onko toi semmoinen asia, että haluaisit nähdä oikeastaan enemmänkin, jotenkin tiputtaa ne ennakkoluulot ja tulee kokeilemaan sitä avalle, että näkee, onko se siistiä? Ja mitä vinkkejä antaisit roadikuskelle, jota saattaisi kiinnostaa tämä avalipuoli? Niin, tässä listassa, kun luettelit Nukarisen, Pihlajan, Kotovaara, Haagnerin, niin nämähän on tosi kovia roadikuskeja kaikki. Ja sitten kun tullaan kerran pari kaudessa kokeilee ovaalia, niin sinne tullaan vähän sellaisella hällä väliä meiningillä, että toivoisin ehkä näiltä roadikuskeilta sellaista asennoitumista kuitenkin tähän, että moni tätä tekee niin kuin oikeasti aika tosissaan.
ja sitä kautta pitäisi arvostaa sitä, että jotkut tekee tätä tosissaan. Eikä se aiheuta sitten taas ongelmia radalla, että tulee vähän sillain, ei ole väliä, mitä täällä tapahtuu asenteella. Mun mielestä se on ihan positiivista, että roudikuskit tulee aina silloin tällöin ajeleen, kunhan ne muistaisi sen, että saa antaa sitten sen riittävän tilan muille, eikä aiheuta vaaraa sitten muille. Eli sitä ovalikokemus pohjaa periaatteessa ovalireiskraftiin, niinkö? No se on tosi tärkeää, että pupla kisoi kun ajelee, niin siellä huomaa, että mikä toimii ja mikä ei toimi. Että iRacingissäkin on 3 Fixed-sarjaa, missä on hyvin aktiivisesti iltaisin osallistujia ja siellä voi sitten harjoitella sitä racecraftia. Mitä hyötyi, Sebastian Lindqvist, ottaen sut vaikka tähän, niin mitä hyötyi siitä sitten on niin kuin kuljettajalle, roudikuskille käydä ajaa ovalilla? Elikkä joillain on se, että no kyllä sitä ovalia olisi kiva kokeilla, mutta sitten unohtaa roudin tai jotain, niin mitä sä uskot, että niin kuin sillä ovalilla on antaa roudikuljettajalle, niin kun puhutaan kuljettajasta palapelinä, niin millaisia paloja se voi antaa kuljettajan arsenaaliin? No siitä 15 vuodesta, mitä mä oon tätä harrastanut, niin no, toki lajikin on muuttunut ihan sikana, mutta ensimmäiset 12 vuottahan mä ajoin roadia. Ja mä oon oppinut ovaalilla ajamisesta niin kuin ihan hirveästi lisää kilvanajosta. Ja se on tehnyt musta paremman kuskin todennäköisesti myös roadilla silloin, kun mä olen sinne eksynyt vähän samalla tavalla kokeilumielessä, mitä aktiivisesti roadia ajavat tulee käymään ovaalilla. Mä näkisin sen kyllä silleen, että kannattaa todellakin niin kuin suhtautua ihan vakavasti molempiin puoliin siitä kisaamisesta roadiin ja ovaaliin, koska niillä on tosi paljon annettavaa. Ihan on nimenomaan just oppinut sitä racecraftia ja sitä tasaisuutta ja just varmaan niin kuin renkaistakin oppinut ihan hirveästi lisää ja silleen niin kuin varmaan ihan yleisesti vaan keskittymistä. Se vaatii ihan erilaisen keskittymisen ovaalilla kuin roadilla, vaikka mä en enää tänä päivänä roadia osaa niin kuin tyyliin yhtään. Mä oon itse asiassa vähän miettinyt, että pitäisi varmaan niin kuin ottaa joku vähän pidempi jakso, missä kävisi hiomassa sitä vanhaa ruostunutta roadiajamista ja katsoa, että mihin niin kuin siellä niin kuin oikeasti pystyisikään vielä, jos niin kuin oikeasti panostaisi vaan siihen ja vaikka unohtaisi hetkeksi sen ovaalin kokonaan. Että Nyt ei pystynyt tuohon SM-sarjaan lähteä edes kokeilemaan, vaikka mä yhden kauden siellä kävinkin koittamassa, niin saattaa olla, että katsoo nyt mitä tapahtuu, tämä nyt on spekulointia, mutta en näe yhtään mahdottomana sitä, että vuoden päästä keväällä saataankin ehkä pitää sapattivuoden ovaalista ja lähteä koittamaan vaan tyyliin SM-sarjaa. Se on ihan varteenotettava vaihtoehto, mutta en tiedä, katsotaan miten käy, mutta siis olen oppinut tosi paljon ihan uusia juttuja, mistä on niin kuin hyötyä siinä omassa kokemuksessa. En mä oikein muuta osaa tähän sanoa. Oli jo melkein vähän niin kuin hiipunut se oma mielenkiinto koko lajiin, kunnes tää ovaali sitten ihan puskista niin kuin löi itteensä läpi trelleissä ja sitä alettiin tekee tota ihan tosissaan. Miten roadi ja ovali eroo toisistaan, miten racecrafti eroo toisistaan ja miten niin kun ajattelutavat myöskin eroo toisistaan. Ja mitä nämä kaksi saman lajin sisällä olevaa eri alalajia voi antaa toisilleen. Kummassakin ajetaan autoilla, mutta ne on kuitenkin hyvin erilaisia. Mut meillä on, ja yleensä perinteisesti Suomen kaltaisessa maassa, joka on, kuten tässä alussa sanottiin, ralli- ja ratamaa pääasiassa, niin tämä ovaaliautoilu on noussut suosituksi. On selkeää, että jengillä on kiinnostus tähän touhuun. Ja nyt me ollaan alettu näkee jotain ihan uutta, jotain semmoista, mitä ei aikaisemmin oikeastaan ollut ollenkaan. Ja se on sitä, että meillä on kuljettajia, jotka on tullut iRacingiin, simracingiin ajamaan nimenomaan ovaalia ja nimenomaan trelleovaalia. Toki esimerkiksi, otetaan ihan ensimmäisenä esimerkkinä Status Daily Jani Kujansuu ja hänen tallikaverinsa Asko Mäntyranta, mutta otetaan siitä myöskin Johannes Rojola, koska mun mielestä nämä 3 on tiiviisti yhteydessä siihen uuteen aaltoon, mikä nyt on tulossa. Niin Simo Leppänen, millaisena sä näet ton niin kun Suomen simracingin tulevaisuuden kannalta, ovaliautoilun tulevaisuuden kannalta,
että nyt alkaa tulee uusia kuljettajia, jotka on kiinnostunut Sim Racingistä nimenomaan ovalipuolen takia? No onhan se ihan mahtavaa tietysti, eihän siinä mitään. Että kyllä mä ymmärrän sen, että itsekin tavallaan ajauduin tämän Sim Racingin pariin noin niin kuin ratapuolen kuskina, mutta noin niin kuin varmaan kahden viikon harrastamisen jälkeen ymmärsin, että ei hitsi, tämä ovaali on aika siistiä, että jatkuvasti ajetaan rinta rinnan ja koko ajan tapahtuu ja niin kuin, tavallaan niin kuin se on vähän niin kuin tekisi roadin ajamisesta tiivistettä, että kaikki tapahtuu niin paljon niin kuin useammin ja nopeammin ja lähekkäin. Niin mä väitän, että nyt kun uusia ihmisiä tulee mukaan, niin ne ehkä tajuu tämän saman asian ja nyt kun meillä on näinkin hyvä sarja ja huippustriimit ja kaikki pystyssä, niin siihen on varmaan aika helppo tulla mukaan. Ja ei muuta kuin tervetuloa vaan kaikki kokeilemaan ja aika nopeasti on nämä uusimmatkin jätkät päässyt mukaan. Joo, ja tietenkään unohtamatta myöskin sitä, että esimerkiksi Jere Laatunen on myöskin hyvin uusi kuljettaja ovalilla. Ja sitten ollaan nähty, että muutamat hieman vanhemmat kuljettajat on tehnyt comebackin nimenomaan ovaliradoille. Heistä nyt tulee mieleen se, että esimerkiksi suomalaisen simracingin Grand Old Man Hena Häkkänen teki paluun nimenomaan ovalipuolelle muutaman kilpailun ajaksi. Mika Takala ollaan nähty ihan vakiokasvana tuolla ovalipuolella. Eli toisena ovalilla on tuommoinen selkeä nouseva asema suomalaisen simracingin skenestä, mutta onko siinä myöskin vaara se, että niin kun se tavallaan jakaa tämän jo nyt pienen skenen kahtia? Eli on roadijätkät ja on ovalijätkät, vai näetkö, että se enemmänkin yhdistää niitä pieniä railoja, mitä näiden välillä on päässyt mahdollisesti syntymään, niin yhtään? Mä näkisin, että meidän kokeneiden kuskeen pitäisi ruveta pitää jotain ovaliskuulia. Mä oon miettinyt tätä pari päivää, että käytäis läpi niitä asioita, miten kannattaa ajaa, missä tilanteessa kannattaa ajaa, miten ajaa, kuinka kovaa ja koska ottaa niitä riskejä, koska säästää bensaa. Että saatais sitä joukkioa tasaisemmaksi, koska onhan tässä jonkin verran on tasoeroja. Hahka on oma kasti, sitten on oma kasti, ketkä taistelee sijoista 2-5 suunnilleen. Ja sitten on se muu joukko, ketkä taistelee kyllä keskenään, mutta heiltä ei harvemmin ei pysty ottaa sellaista top 5 sijoitusta, ellei jotain todella kummallista tapahdu. Nyt kun mä katson näitä kolmen viimeisen Trelle-ovaalikauden niin kuin lopullista pistetilannetta, jossa on kaikki niin kuin tulokset yhdessä, että olet sä ajanut kaikki kisat tai käynyt vaan ajamassa yhden kisan, niin täällä on kuitenkin 40 kuskia kahdella kaudella ja siis on 13, niin täällä on 50 nimeä listassa. Et jos meillä on nyt se suunnilleen parikymmentä vakikuskia, niin jos saatais aktivoitua just näitä kokeilijoita ja ehkä uusia tulokkaita ja sitten niitä vanhoja tyyppejä, niin kyllähän meillä olisi tässä niin sanotusti full grid ihan realistisesti saatavissa kyllä. Mutta en sitten niinku osaa sanoa, että millä keinolla se saadaan. Että onko se tämmöinen niinku coachausmentaliteetti, mikä Jerellä oli tuossa, kuulosti äärimmäisen hyvältä idealta, jos on vaan niinku panoksia tehdä tuommoista. Vai onko se sitten, että kehitetään sarjaa eteenpäin niinku tarjoamalla isompia palkintoja ja vai niin kuin mitä se on, että sitähän tässä niin kuin järjestävä taho miettii koko ajan, että miten tätä viedään eteenpäin ja miten näitä saadaan aktivoitua. Mutta kyllä niin kuin, että tämmöiset nimet kun ollaan saatu ihan niin kuin tyylin lahjana, että meillä on Johannes Rojola ja Kujansuu Jani ja Mäntyrannan Asko niin kuin ilmestyi tuonne gridiin ja tuo sen oman faniporukkaansa sinne katsomoon, niin sehän niin kuin tästä puhuttiin lähetyksen alussa, niin tämähän on ihan lottovoitto meille. Et sieltä kun muutama tyyppi saataisiin vielä lisää niin kuin radalle ja sitten niin kuin myös jäämään sinne ja vielä nostettua heidän suoritustasoaan silleen, että voisivat ajaa siellä keskipakassa, sekin on jo kova suoritus tässä porukassa, niin kyllä mä niin kuin näkisin, että tämä saattaa olla ihan valosakin tämä tulevaisuus, jos vaan niin kuin on paleita oikeassa asennossa.
toi on erittäin hyvä pointti ja tota voidaan katsoa niin kuin just tulevaisuuden kannalta, miten ovalia menee ja miten se voi kehittää suomalaisen simracing-skeneen yleensäkin, koska se on myöskin vaihtoehto niille, joita ei kiinnosta se radan kiertäminen perinteiseen tyyliin, jota ei kiinnosta formulat, jota ei kiinnosta GT-autolla, ainakaan itse harrastaa ehkä enemmän sitä seurata. Niin ovali on just semmoinen vaihtoehto ja onhan se nyt ihan äärettömän miehekästä touhuun. Nyt niin kuin semmoista oikeasti machomiehekästä, sulla on V8 siinä keulilla, sulla on aivan törkeä määrä tehoja, siinä on sitä Amerikan meininkiä. Musta tuntuu, että se on nimenomaan se vaihtoehtoisuus, se erilaisuus on se, mikä siinä kiehtoo. Ja suolana siinä on tietenkin vielä oikein suolamausteena, siinä on se kaikki muu, mitä se tarjoaa. Elikkä läheinen kilva-autoilu, sama porukka, vakioporukka ja osaavat kuskit, joita vastaan voi oikeasti mitään niitä taitoja. Mutta miten sitten näille uusille kavereille, kun puhuttiin Rojola, Kujansuu, Mäntyranta, meillä on myöskin muutamia muita kuskeja tullut. Joni Honkanen muun muassa, joka nähtiin viime kilpailussa, on myöskin täältä puolelta tullut uusi kuljettaja, joka ajoi itse asiassa ensimmäisen kilpailussa muistaakseni ehjänä maaliin. Petteri Suomalainen myöskin kohtuullisen uusi ovalikuljettaja, jota ollaan nähty. Jere Laatunen on tietenkin pyörinyt kilpailussa mukana jo toista kautta, mutta on myöskin niinku kohtuullisen uusi näihin piireihin. Niin heille sitten ennen kaikkea tämä ovalin kasvaminen, niin kuinka paljon se tuo motii, kun he voi periaatteessa olla osa tätä toimintaa, ja kuinka paljon se tuo sitten uusia kuskeja, kun on tämmöisiä kavereita, jotka uskaltaa lähteä rohkeasti kokeilemaan niitä kylmiä vesiä? No jokaisellehan tuolta löytyy jo periaatteessa se oma taistelupari, paitsi ehkä Hahkalle tällä hetkellä. Mutta sehän tässä just on, että vaikka tasoerot on aika korkeat sen niin kuin kärjen ja perän väliltä, niin siellä hyvin harva kuitenkin ajaa ihan yksin. Et siellä on hyvä vääntö ollut myös siellä peräpäässä ja selkeästi niinku, kun on noita jälkilöilyjä kattonut, niin siellä on niinku hyvinkin tarkkaan laskettu, että miten siellä peräpäässä ajetaan sitä ihan omaa kilpailua. Et saadaan ne pisteet sieltä pois ja voitetaan toi jätkä. Et se on hienoa nähdä, että siellä perälläkin ajetaan niinku ihan tosissaan kilpaa niitä oman tasoisia kavereita vastaan. Et eihän se missään tapauksessa niinku ole silleen huono asia. Vähän se rikkoo tietysti sitä kokonaisuutta, mutta mitä lähemmäs saadaan niinku sitä peräpakkaa, oli siellä sitten uusia tai vanhoja kuskeja, niin mitä lähemmäs saadaan heitä sitä keskipakkaa, niin se parantaa niinku kaikkien kisakokemusta. Joo, ja tosta päästään itse asiassa hyvällä aasinsillalla tähän oikeastaan, voidaan sanoa, että päivän viimeiseen aiheeseen, eli semmoiseen viime kauden tavallaan summaamiseen ja myöskin seuraavan kauden alustamiseen. Sillä, että mä pyytäisin nyt ihan jokaiselta semmoista omaa, ei tarvii kaikkia kuskeja muistaa, mutta semmoista tiivistettyä rankingia siitä, että ketä kuuluu kärkipakkaan, ketä kuuluu haastajapakkaan, ketkä on siinä keskipakassa, ketkä on siinä jälkipakassa. Ja mä aloitan Simo sulla, koska sä oot ollut tarpeeksi pitkään hiljaa, niin voisit oikeastaan ränkkää näitä kuskeja vähän niin kuin keskenään. Että millainen se on se sun kuskirankingi, ja sit heittää muutaman semmosen, jotka sieltä tulee nousee seuraavalla kaudella ylöspäin, ja ehkä muutaman semmosen, jotka puolestaan saattaa olla vaikeuksissa. No lähdetään nyt tietysti siitä, että Hahka kuninkaana yksin valtaistuimellaan katselee muita halveksien. Sitten seuraavana haasteet etupaltta Elomaa mun mielestä siinä niin kuin vahvasti nyrkit ojossa. Takana mun mielestä siinä on, ehkä mä luen siihen seuraavaan ryhmään sit itseni ja podcast-kumppanini Linkun Seppälän, myös Salmeen ja Penttinen on mun mielestä vahvasti siinä ryhmässä mukana. Sitten tulisiko sieltä sitten seuraavana sitä vähän vaihtelevammalla menestyksellä tulevaa kuskia, mutta nopeita kavereita, esimerkiksi aina aggressiivinen Tiainen, Toikka on aina jossain siellä top 10 joukossa. Sitten Ihalainen nousee varmasti aina vaan korkeammalle, mitä enemmän pääsee ajamaan. Jos Kotovaara ajaisi paljon, olisi varmasti menestyisi hyvin, jos ajaisi täysiä kausia. Peräpäässä siellä on ketäänkin mainittu tuossa uudempia ja vähän jonkun aikaa jo ajaneita. Takala, Laatunen, Turtiainen, Kokko, Vikki, ketä ajelee siellä keskipään takana. Iku Merikalla, jos ajaa kaudella, niin on tunnettu siellä jossain 10-15 sijojen välissä olemaan aina. Ja
Mut jos nyt pitäisi sitten semmoisia selkeitä nousijoita tuolta poimia, niin uskoisin, että Laatusen Jere nostaa profiiliaan aika paljon ensi kaudella. On kans kehittynyt. Ihalainen mainittiin, tuossa on kehittynyt kuskeista. On hauska nähdä, miten Christian Lindroth pärjää, jos ajaa enemmän kisoja. Ja sitten tietysti, miten Status ja Asko sitten sieltä peräpäästä nostaa itseään kohti hahkan pallia. Joo, ja mä oikeastaan ottaisin Jeren tuosta seuraavaksi. Jere, onko sulla mitään lisättävää tai poisotettavaa tuosta Simon lausunnosta? No aika pitkällehän mennään samoin linjoilla. Hahka on oma kastinsa. Hannu ja Aleksi samassa jahtiporukassa. Sitten minä, Simo, Sebastian, Henkka, Petri ja Marko. Ollaan siinä pikkusen jäljessä, mutta hyvänä päivänä pystytään haastamaan toi kärkikolmikko. Sitten mä nostasin tuolta noista tulevaisuuden lupauksista Ihalaisen Miikan totta kai, lahjakas kuski ja varmaan jos jaksaa reenaa, niin pärjää hyvin. Sitten mä nostasin Johannes Rojolan. Hänellä on ilmeisesti ollut aika vähän reeniaikaa tällä kaudella, mutta silti sijoitus 14 viime kaudella, vaikka hyvin pienellä reenillä. Veikkaisin, että ensi kaudella jos ajaa, niin tulee olen korkeammalla. Joo, mitä? Joo. Joni Heikkinen ehdottomasti. Toivotaan, että kaveri jatkaa ovaaliuraansa. On tosi nopea. On samassa kastissa kuin hahka, että astuu mihinkä autoon vaan, niin kovaa mennään. Että toivottavasti tulee jatkaa ja nähdään siellä top 5:ssä ensi kaudella. Joo. Ja Linkku, sulla vielä mitään semmosia muuta lisättävää tai muut tommosia, että millä tavalla niin kun sun mielipide eroisi esimerkiksi Simon ja Jeren mielipiteestä, ja sit pyytäisin sulta vielä viimeisenä siihen sen jälkeen lisäämään semmoisen, että jos saisit valita muutaman kuljettajan nimenomaan suomalaisten simukuskien kastista, kenelle lähettäisiin semmoisen nyt niin kuin avoimen kutsun, että tulkaa ajamaan Trelle-ovaali, että mä haluan nähdä teidän Trelle-ovaali, niin ketkä ne olisi? No, jos vastataan nyt siihen ekaan kysymykseen, eli tähän rankingiin, että missä mennään, niin mun mielestä voi katsoa nyt tämän Trellet Cup-seriä, eli kausi 15, niin kuin tätä lopputuloksia, niin tässähän se rankingi on oikeastaan tällä hetkellä. Siinä on top 3 Hahka, Etupalta, Elomaa tämänhetkisessä paremmuusjärjestyksessä ihan selkeästi. Sitten sieltä 4-10, eli Leppänen, Seppälä, minä, Salmeen, Penttinen, Tiainen, Toikka. Tämä voisi olla oikeastaan ihan missä järjestyksessä vaan. Että on semmoinen pakka, että se on tosi lähellä, ja sitten ne yksittäiset kisatapahtumat niin kuin ratkaisee sen, että miten se loput meni. Et erot on niin pienet tässä pakassa, että se voi olla, se järjestys voitaisiin niinku heittää random.orgia niinku arpo uusiksi, että se voi ensi kaudella olla ihan hyvin sen näköinen. Et sijat 1 ja 3, ne on oikeastaan jaettu, jos niinku jokainen kuski on omalla tasolla eikä tule niitä alasimia naamaa, mutta 4-10 se voi olla ihan kuka tahansa näistä. Ja sit ketkä siihen voi nousta siihen niinku top 10 pakkaan, niin just Ihalainen on siinä ihan huulilla. Eriksson, jos saa suoritusta tasotettua, niin on ihan menossa siihen. Sitten tulee tämä niin kuin peräpakka, missä on tällä hetkellä nämä Laatunen, Rojola, Takala, Hautaniemi, Turtiainen, Kokko, Vikki. Ja sitten niin kuin pisteiden valossa täällä on myös kavereita, jotka olisivat vauhtinsa puolesta varmasti nopeampia. Esimerkiksi sitten Joutsi, Kotovaara, Pihlaja, Korhonen, Pietiläinen, Silventoinen. Nämä, jotka ei sitten pysty koko kautta ajamaan, niin he olisivat vauhtinsa puolesta sitten taas top 10 kastia, mutta on niin rikkonaisia kausia, että ei ole valitettavasti sitten niin kuin tulosten valossa siellä. Että ketä ihan niin kuin näistä nousijoista on yhtä mieltä kuin oli Simo ja Jere tässä, että en lähde nyt sitä siinä toistamaan. Sitten tämä kysymys, että kenet haluaisi
haluaisi nähdä näissä kisoissa, niin tota pitäisi hetki niin kuin kelaa rauhassa, että ketä potentiaalisia vaihtoehtoja olisi. Mä voin sanoa ekana. Sano vaan, jos sulla on heti joku valmiina, kun mä en ehtinyt miettiä tota ollenkaan, kun mun piti vastata tuohon kysymykseen. Sano vaan. 3. Gregor Huttu, Jukka Savolainen, Teemu Iivonen. Tulkaa, voittakaa. Savolainen pitäisi kyllä saada takas, tuosta on samaa mieltä. Hän on viimeksi hänen kanssaan ajanut kilpaa muistaakseni SM-finaalissa. Ja sitten tietysti tota Markon veli eli Jani Penttinen oli ensimmäisellä ovaalikausilla mukana. Olisi kiva saada hänetkin takaisin. Kyllä silloin kun hänellä tekniikka on kunnossa, niin on varmasti top 10 kastia. Merikallahan kärsii tällä hetkellä loukkaantumisesta, niin hän ei ole pystynyt ajaa ollenkaan. Niin hänkin olisi varmasti siinä top 15 mukana. Mutta joo, en nyt kyllä keksi, että kenet haluaisi täällä nähdä. Itse haluaisin kyllä nähdä noita muita roadi MM-sarjaa ajavia kuskeja mukana. Et vaikka Pahkala ja Uusi Jaakkola olisi kiva nähdä joskus ovaalilla. Musta tuntuu, että mä en ole Pahkalaa koskaan nähnyt ovaaliauton ratissa ja Uusi Jaakkolastakin on kyllä todella pitkä. Pahkala on itse asiassa käynyt vierailemassa kyllä parissa trellekisussa. Ja noista voidaan jatkaa, sieltä tuli paljon mielenkiintoisia nimiä, noista voidaan jatkaa ehdottomasti myöhemmin siitä, että millaisia vierailevia kuljettajia olisi kiva nähdä erinäköisissä sarjoissa, mistä näette ittenä sitten ehkä tulevaisuudessa. Mutta eiköhän tämä ollut tässä, tämä oli ensimmäinen trellekästi, kiitän vieraitani Jere Seppälä, Sebastian Lindqvist, Simo Leppänen. Ja näitä tulee lisää erilaisiin aiheisiin. Pistäkää meille viestiä, meidät tavoittaa Irkissä, meidät tavoittaa trellet.netissä, meidät tavoittaa Twitterin kautta myöskin. Jos haluatte Twitterin pistää viestiä, niin se myöskin onnistuu. Hakkaa trellet, se on muistaakseni ihan @trellet. Niin pistäkää viestiä toiveet trellekästin suhteen. Tää oli tässä. Me päätetään tältä erää. Jätkiltä tuskin on mitään lisättävää, joten ei mitään muuta kuin seuratkaa kisoja syksyn lisää. Mo. Kiitos. Hei hei.